huomiseksi raportin. Ja se, joka on huonompi, erotetaan. Haluaisin lataa. Kiitos. Paras raportti. Entä sulla? Teille ei kyllä potkuja tuu. Onko raporttinne valmiina? Joo. Hyvä, hyvä. Sä otit ne. En. Anna ne paperit tai mä menen kertomaan pomolle. En mä niitä ottanut. Palkkaavanlaista päivää. Tarvitsen apuanne. Onko kiire? On. Olen tehnyt päätöksen. Sinä jatkat, mutta sinä ero. Uuden päivää. Ja tänään luistelussa Suomi voitti, koska se on niin hyvä. Jääkiekossa Ilves Roketti Jokerit. 27-0. Tänään ratsastuksessa Seppo ratsasti nopeeta. Ja illan oikea luttorivi on 1, 6, 12, 15, 17, 22, 24. Voittaja sai 10 miljoonaa. Yes! Onneksi olkoon.